Päätit sitten ryömiä takaisin. Joo. No kun en mä löytänyt mitään paikkaa, mihin mennä. Ale, sinä olet viemäri rotta. Ai mitä? Miten niin? Sinä tulet Pertin ja minun kotiin ja luulet saavasi yösijaan. Mutta kun täti Irmeli, me ollaan sukua. Minä olen Irmeli Margaret ja minua puhutellaan koko nimellä. No niin, mitäs teillä on jääkaapissa? Anastasia! Taas se alkaa. Mitä äiti? Oletko käyttäytynyt hyvin? Joo! Oh, missäs meidän kultanuppu on? Mimosa, tuu tänne! Jaa! Onks täällä jotain vieraita? Minä en kävele, minut kannetaan. Tale, pilkkaat sä mua? Mä en oo ikinä nähnyt noin lellittyä lasta. Mimosa on minun kummilapsi ja hän on minun lemppari. Haloo? Eiks mä oo sun lemppari? Oles nyt hiljaa tai menet koirien kanssa ulos nukkumaan. Kanna minut senkin roska. Minun viikkorahani on enemmän kuin sinä tiedät vuodessa. Aha. Kuka on kullannuppu? Kuka on kullannuppu? Kuka on kullannuppu? Minä olen. No, mitä nyt? Shh, seuraa mua. Mennään tähän maahan. Miks? Shh, meidän pitää vakoilla. Okei. Okay. Näetkö ton mun äidin? Joo. Mitä siitä? Niin arvaa mitä. No, mitä? Niin, se on mun äiti. Jaahas. Hyvä huomio. Kato, ne nousee. Pidätä hengitystä, niin ne ei huomaa meitä. Katso, Mimosa. Tuolla makaa meitä huonommat. Roskasakki. Kuka ihme toi tyttö on? Se on mun äitin kummilapsi. Miten ihmeessä siitä on tullut tommonen? No, kun sen vanhemmat on miljonäärejä. Mulla on nälkä. No, mitäs minun lempilapseni haluaa syödä? Pizzaa, hampurilaisia? Mä haluan jotain hyvää. Minä käyn keittiössä. Vauhtia! Kyllä, kyllä, lempilapsi. Tulee heti. Mulla on nälkä. Äiti, voiko sä tehdä mullekin ruokaa? Ota tuosta. Kiitos. Menepäs nyt siitä. Sun äitis on aika hirveä. Se on vähän outo. Missä sun iskä on? Se on kaupassa. Kaupassa? Niin, se lähti kauppaan 3 vuotta sitten. Ahaa, 3 vuotta sitten. Niin, siellä on varmaan jotain ruuhkaa liikenteessä tai jotain. Joo, ruuhkaa liikenteessä. Mä pelaan pelkästään Mineklaktia. Irmeri, ala tulla jo! Sä oot hidas! Älä. Mimosa, täältä tullaan. Tässä, Mimosa, sinulle oikein terveyslounas. Kiitos, täältä Irmeri Margaret. Okei. Mun pitää soittaa yksi puhelu. Okei. Tässä on Ripsa. Topias, meidän suunnitelma etenee hyvin. Pysy valppaana. Pete ja isä ei tiedä, mitä on tulossa.